Tasapeli. Isäntäjoukkue Tšekkoslovakialle tämä on ensimmäinen karsintapeli. Kolmen jo mainitun joukkueen lisäksi tässä lohkossa pelaa Tanska, jonka Suomi kohtaa vielä tänä syksynä, eli kahden viikon kuluttua Kööpenhaminassa. Vuoden 1988 EM-kisoihin Länsi-Saksaan lohkosta pääsee vain voittaja, joten kaikki pisteet ovat tarpeen lopputurnauspaikkaa haviteltaessa. Suomi ja Tšekkoslovakia ovat kautta aikojen kohdanneet vain kaksi kertaa A-maaottelussa. Tämä tapahtui vuoden 1970 ja 1971 EM-karsinnoissa. Silloin Tšekkoslovakia aloitti. Otteluhan pelataan täällä Brnossa paikallisen seuran Trojkovin stadionilla, johon mahtuu 55 000 katselijaa. Aivan täys tämä stadion ei tällä hetkellä ole, mutta varmasti tuollaiset yli 30 000 henkeä on katsomassa ottelua. Ja tässä tsekkien Tšekkoslovakian valmentaja Josef Masopust. Tässä on ottelun kreikkalainen päätuomari German Aakkos, hänen apunaan rajamiehet myös Kreikasta, Georgios ja Nikolaos. Tämä on siis lähtökohta, kun otteluun mennään. Tšekkoslovakialaiset pelaavat ensimmäisen karsintapelinsä, suomalaiset jo toisensa. Yksi piste suomalaisella plakkarissa, näin pääsee peli käyntiin. Ja tähän alkuun on syytä heti katsoa sitten, minkälaisella kokoonpanolla Suomi ja Tšekkoslovakia pelaavat. Tässä on Stanislav Levi, joka on Tšekkoslovakian laitapakkeja. Toivotaan, että Petri Tianen, joka pelaa Lahden kuusisissa, pystyy hoitamaan tuolla sitten Jelmin tontin hyvin. Petri hän on osoittanut SM-sarjapeleissä todella oivaa pelivirettä, ja enpä usko, että Petri nyt tässä kummempia kainostelee, kun tuolla kentällä on, ja samaan aikaan viedään sitten Ari tästä pois. Keurulainen ja Pöntinen häntä siinä kantavat, ja nilkka on ilmeisesti Jelmiltä nikkastanut. Petri Tiaisen numero siis 14. Ja nyt tšekkoslovakialaisille sitten vapaapotku. Rovanec numero 8 antaa vasurilla kääntää tuonne Janetka oli pallon kanssa siinä, sitten Kubik, joka on nuori kaveri. Ja hän kääntelee sinne Suomen puolustuksen keskellä ja pääsee laukaisemaan, mutta suoraan laukkaan. Miklosko, joka on erittäin ulottuvainen, ottaa pallon itselleen. Sitten lähtevät nopeat tšekkoslovakialaiset. Janetka, Peter Janetka oli siellä pallon kanssa. Ja sitten on jo Knoflicek, joka harhauttelee siellä, pitää edelleen palloa, pitää vieläkin, ja sieltä Sovanek, mutta pallo ohi, maali. Pallo ohi. Siellä oli vielä mahdollista suomalaispelaajaa nähdäkseni mennessään ulos, ja tässä sitten Masopust oikealla puolella kuvaruutua, Josef Masopust, valmentaja, laskenut, nyt tulee Levy, hän pääsee vastapalloon, ja aivan tuonne etunurkkaa kohti laukomaan, mutta Laukkanen ottaa hyvin tuon pallon itselleen. Siinä oli Levintäkin nyt nopea pallo, Pekonen on poissa pelistä, Knoflicek, ja antaa siinä sitten, ja siinä oli kahdella miehellä, Skuhravilla ja Janetskalla mahdollisuus ohjata pallo maaliin. Maalivahti Miklosko ja Karel Kula. Rovanec lähettää pitkän, Skuhravi, sitten Janetka, Janetka harhauttelee ja lataa pallon verkkoon. Tšekkoslovakia siirtyy 1-0 johtoon. Janetka, joka on lähtöisin täältä Brnosta, on maalintekijä ja sekos hullannuttaa tämän kotiyleisön. Tässä näette Janetkan siellä laidalla suomalaispelaista. Ikäläinen jo yrittää liputtaa siinä paitsiota. Janetka pääsee oikeallaan työntämään pallon tuonne takanurkkaan. Ja sitten tulee tuo pelätty takaisku 37 minuuttia. Ottelua oli pelattu ja Tšekkoslovakia johtaa 1-0. Petr Janetska, maalintekijä, Bohemiansin pelaaja, 33. aamaa ottanut. Ja niin tulevat sitten tšekkoslovakialaiset uudelleen. Ukkonen kuitenkin ottaa tuosta Knoflicekin nenän edestä pallon pois.
kellot täällä kumastelevat ja kuuluttajakin kertoo sitten yleisölle tämän ilosanoman. Tšekkoslovakia on siirtynyt 1-0 jo. Mutta sen jälkeen sitten ote lerpahti ja näin tšekkoslovakialaiset ovat tuossa keskellä pyöritelleet peliä mielin määrin. Ja niin, siinä tulee Valveelta aivan tyrmistyttävä jälkipeli, joka tietää hänelle punaista korttia. Se oli aivan selvä tapaus. Minkä takia mennä pelaamaan sitten jälkipeliä tällaisessa tilanteessa? Suomalaiset saavat vapaapotkun. No. Reaktiot ovat tällaisia. Hyvä oli suomalaisten vapaapotku, se oli suomalaisille keskikentällä. Suomalaiset eivät nyt pysty siirtämään palloa mieheltä miehelle. Ja näillä vapaapotkuillakaan ei ole sitten pystytty ohittamaan tšekkoslovakian puolustusta. Tšekkoslovakialaiset tulevat tuosta keskeltä ja siitä tulee toinen maali ja se on Knoflitsekin tekemä. Ivo Knoflitsek juoksee ja hullaannuttaa nyt täällä kotiyleisön ja siinä ei ole mitään sanomista suomalaisilla. Tässä näette kolme tšekkoslovakialaispelaajaa. Sovanec oli siinä ensin ja sitten Knoflitsek pääsee sieltä, kun suomalaispelaajat ovat tuolla tšekkipelaajien takana täräyttämään ylänurkkaan. Ylähirren kauttahan pallo putoaa sitten Laukkasen ulottumattomiin. Peliä oli pelattu 42 minuuttia. Viitisen minuuttia siis oltiin numeroissa 1-0 ja nyt pelitaulu näyttää 2-0 numeroa. Suomalaiset tulevat nyt tuonne rangaistusalueen sisään. Petri Tiainen, hyvä veto, jonka Miklosko pääsee vaivoin torjumaan. Siinä oli erinomainen esimerkki Petri Tiainen. Oli rikkonainenhan tämä ensimmäinen puoliaika on kaiken kaikkiaan ollut. Ja saman tien sitten erotuomari näyttää 45 minuuttia pelatuksi täällä. Nimittäin stadionin pelikello näyttää 40 minuuttia. Ja tšekkoslovakialaiset pelaajat luulevat, että peliä on pelattu vasta niin vähän. Mutta kyllä tosiasia on se, että tässä pelattiin jo hieman lisäaikaakin. Sellaiset 46,5 minuuttia tuli kaiken kaikkiaan viisari liikkuneeksi tämän ensimmäisen puoliajan aikana. Ja sitten tässä näemme hieman tätä ensimmäisen jakson saldoa, kuinka siinä Janetska pääsee tuolta harhauttamaan suomalaispuolustuksen Pekosen ja sitten oikealla täräyttää tuonne takanurkkaan. Tuosta tulee 1-0. Ja tuolloin oli pelattu 37 minuuttia ensimmäistä pelijaksoa. Toisen maalintekijä oli sitten Knoflitsek, mies, jota osattiin etukäteen varoakin vaaralliseksi pelaajaksi. Tässä näemme tuon tilanteen. Sinne on menossa muun muassa Kubik ja sitten siinä on Shuhravi, mutta Knoflitsek pääsee suomalaispelaajien takaa pystyttämään ylänurkkaan pallon. Peli on 2-0, kun ensimmäinen puoliaika on pelottava, että mitä vaarallista tämä ei vielä ole tuottanut. Knoflitsek jälleen yrittää etukulmasta pistää pallon sisään, mutta Laukkanen on siinä. Käännetään, hän ei kuitenkaan pysty tšekkoslovakialaispuolustuksen ahdistuksessa siinä pallon kanssa. Ja nyt pääsee Knoflitsek aivan yksin tuosta, kääntää siinä pois vielä europeuksen. Ja sitten tulee tšekkoslovakialaisveto ja mies oli Lubos Kubik, jolla oli avopaikka, mutta ei onnistunut. Siinä olisi muuten Knoflitsekilla, jos tuo tilanne tulisi uudestaan. Ei sitten millään. Hyvä kääntö. Kubik luistelee kuitenkin nappulakengillään hieman taaksepäin, pitää pallon itsellään. Sitten Hase kantaa Leville, Levin keskitys ja sieltä tulee tšekkoslovakialaismaali maalintekijänä Karel Kula. Siinä suomalaispuolustus nukahti täysin ja Karel Kula pääsee vapaaksi. Tässä näette kuinka Levi pääsee tuolta laidaltaan, kun hän on noussut ylös keskittämään. Ja kaksi tšekkoslovakialaispelaajaa aivan vapaana ja heistä Karel Kula onnistuu. Knoflitsek oli vielä varmistamassa siinä takana. 3-0 on peli. Peliä oli pelattu nyt 23 minuuttia toista jaksoa. Karel Kula maalintekijä. Saavat juosta sitten mukana Levy. Ja jälleen on Kuoravi päineen siellä.
ja Laukkanen torjuu. Suomalaisilla hyvä hyökkäys. Tiainen, ja jälleen häneltä erittäin hyvä veto vasemmalla jalalla. Tiainen on kaksi kertaa tässä onnistunut vastapalloon hyvin vetämään. Päättymässä europeus vielä työntelee palloa väljemmille vesille. Knoflitsek oli nopeana miehenä jälleen päästä katkaisemaan. Sitten Petäjä, joka äsken ajautui tuonne aivan päätyyn ja oli sen näköinen, että oli sitten hieman loukannut. Jatkaa kuitenkin normaalisti peliään. Hänet kaadetaan. Ja sitten ero tuomari viheltää pelin päättyneeksi. Ikäläinen on vielä juosta tuonne ottamaan vapaapotkua vastaan, mutta ei ehdi. Kreikkalaisero tuomari on puhaltanut 90 minuuttia pelatuksi tässä ottelussa. Ja kun taululle katsoo, siellä ovat suomalaisittain murheelliset numerot 3-0. Janetka teki ensin 37 peliminuutin kohdalla Tsekkoslovakialle 1-0, sitten 42 minuuttia pelattu Knoflitsek 2-0 ja 23 minuuttia pelattiin toista puoliaikaa, kun sinetöityivät nämä loppunumerot. Maalintekijänä Karel Kula, ja tässä näette yhteenvetoa sitten tästä ottelusta, kuinka maaleja syntyy. Tässä valmistellaan ensimmäistä maalia. Jovanet on sitäkin järjestelemässä. Järjestää sen Janetkalle. Janetka harhauttaa siinä Pekosen ja sitten pamauttaa tuonne takanurkkaan. Peli on 1-0. Ja tästä tulee sitten jo 2-0 tilannetta. Siinä Kubik pallon kanssa. Petri Tiainen häntä vastassa. Janetka nostaa tuonne, Šovanec on jälleen, Skuhravi oli tuossa järjestämässä ja Knoflitsek pamauttaa ylänurkkaan, 42 minuuttia siis pelattu. Ja nyt ollaan toisella pelijaksolla, Levi syöttää ja siitä pääsee sitten Karel Kula täräyttämään ohi Laukkasen. Laukkasella ei näihin maaleihin ollut mitään mahdollisuutta ehtiä, peli on...